Tervetuloa uudelle videolle. Tänään kuvataan video, missä kilpaillaan toisiin vastaan kategorioilla. Eli kaikille tuttu juomapelistä kategoriat. Kaikki, ketkä on pelannut korteilla sitä juomapeliä, mistä joku kortti antaa säännön. Joo. No, ensimmäinen. Ensimmäisenä on, niin, musiikkigenre. HPS, kumpi aloittaa? Otetaan vaihtuva vuorossa. Rock. Ah, niin on vaatunut rock. Hip hop. Funk. R&B. Jats. Blues. Metal. Punkki. Death metal. Ei vittu, täältä tulee kaikki metallit. Iskelmä. Black metal. Trappi. Doom metal. Trap iskelmä. On. Country. Vittu! Joo, ei ole piste. Ei vittu jäätymiä. Mistä aina näin paha? Niin. Tässä aina tulee näitä jäätymisiä. No tästä tulee kyllä. Äijällä olisi ollut varmaan hirveät listat vielä noita metalleja. Niin olisi ollut. Niitä on siis... Mä ajattelin, että en mä nyt. Se on vähän. Mut joo, äijälle piste. 1-0. Anna mua olla. Formula kuskit. Mika Häkkinen. Kimi Räikkönen. Mut käyks tollaset vanhat muuten? No käy, on mekin. Lewis Hamilton. Valtteri Bottas. Michael Schumacher. Ralf Schumacher. Tiedätkö se jäi? Tää vittu oranssi. Mikä se on? Tiedätkö? Toi... Donald Trump. Joo. Siis eihän mä tunnista, tai siis edes tiedä, kun niitä vanhoja... Niin, en mäkään tiedä yhtäkään. Paitsi sit joku... No jotain, Leclerc. No, seuraavaksi huvipuistot. Huvipuistot. Sun vuoro. Linnanmäki. Särkänniemi. Tykkimäki. Vaasalandia. Power Park. No on sekin. Ei vittu, mä jäädyn taas. Maailma on tunnetuin huvipuista, nää jenkkihuvipuistot. Joku Six Flags. Niin. Miten mä en vittu saanut sitä päähän? Miksi mä jäädyn koko ajan näin pahasti? Vittu, mä en olisi, jos sä olisit sanonut yhden suomalaisen vielä, niin mä en olisi tiennyt. Kun mehän mä ajattelin, että ulkomaisikin. Aa, niin. Mun piti sanoa se. Se oli heti mulla sellainen, että sen mä sanon. Mut sit vittu, ei. Mä aina jäädyn tällaisissa tilanteissa, pahoissa tilanteissa. Tää ei ole taas pisti 3-0. Aika moista. Mä ajattelin, että mä olisin käynyt hitaalla tänään, mutta... Kuuluisia nähtävyyksiä. Ja mä aloitan. Niin. Kuuli jotain jamaalla. Pyramiidit. Ne. No, vapaudenpatsas. Kuuluisia nähtävyyksiä. Toi... Come on. Mä annan sulle nyt aikaa. Eihän tähän voi jäädä. Okei. Okay. Saanko niin kauan, että mä saan jonkun? Et. Okei. Kuuluisia nähtävyyksiä hän on. Niitähän on vaikka mitä. Esimerkiksi... Paarao... Voi unoha vittu. Kyllä sä kuuluu sinne pyramiin. Paarao... En mä vittu tiedä. Miten mä oon näin vittu tyhmä. Oikeesti vittu mun älykkössä samera on pieni. Onhan Suomessakin kuuluisia nähtävyyksiä. No ei vittu oo. Toripoliisi. No, mulla vaan koko ajan pyöri mielessä, se ehkä pilas. Arto Paasikivi. Se oli vaan koko ajan mun mielessä. 4-0. 4-0, kova. Monta näyttää? 10. Okay. Kaljamerkit. Okei. Okay. Olvi. Kof. Sanders. Karjala. Karhu. Lapin kulta. Carlsberg. Pirkkaolut. Korona. Sol. Olut. Hoikarden. Perlenbacher. Saku. Peks. Et sano. Tsingtao. Joo, aika, mulle piste.
Mä olisin sanonut seuraava Singha ja sit mä olisin jäätynyt. Mulla oli jo aikaisemmin yksi mielessä, mutta mä niinku... Mikähän se oli? Niin, Bud Light, joo. Mä olen miettinyt noita amerikkalaisia. Duff. No joo. Se on pahaa kaljaa. Onko sitä oikeesti? Oh. Onko? On. Et sä ikin juonut. Ihan vitu hirveä makuista. Noin. Ei, 4-1. Kuudes kategoria. Kahvilaketjut. Okei, mun aloitus. Joo. Coffee House. Starbucks. Rapid Coffee. No. Ollaan edelleen pomo. Onks noin kaikki? En mä tiedä. Onks ne nää tunnetut vaan? No, on noita. Niin, no joo, mulle piste. Jatketaan. Eli 7. kategoria. Peli on 4-2. Olympialajeja. Yleisurheilu. Ai niinku kesä ja keihäänheitto. Osa mun vaihdon. Kesä ja keihäänheitto. Yleisurheilu on aika laaja käsite. Niin. No juoksu. 400 metrin juoksu. 800 metrin juoksu. Korkeushyppy. Purjehdus. Uinti. Skeittaus. Nyrkkeily. BMX-pyöräily. On kiva, jos sitä tekee kesällä, mutta mä sanon ton... mikä se breakdance? No, jääkiekko. Fudis. Jousiammulta. Golf. Ammunta. Golf-ammunta. Seiväshyppy. Niin, joo. Seinäkiipeily. Kuulan työntö. Kiekon heitto. Pituushyppy. Moukari. Surf. Onkohan? Laidanlautailo. Surffaus. Kumpi se on nimen vetävää niin purjeella? Ai jaa. Onko sellaista? Sano joku. Surffaus. Ei oo. Ei taida olla. Ootko varma? En mä usko, että surffaus on. Katsotaan. Niin. Miksi mä en sanonut lainelautailu? Mä sanoin, mut siis ei kun lainelautailu on. Mut mä sanoin surffaus tai lainelautailu. Mut sitten... Mut kun se on sama asia. Surffaus ja lainelautailu. Onko? Elikkä se oli oikein. Onko tässä oikeesti olympialaji? Ai, no niin, jatketaan. No, sehän on sitten toi kelkkailu. Ai, se oli kova. Onkohan se? On. On se. Toi hiihto, ammunta hiihto. No vittu, normihiihto. Eikö sä sanonut just? Ei. Voi vittu. Entäs uimahyppy? Ei oo. On. No sitten on vaikka näitä. Aita loistelu. Hyvä. Onko? On. No, tarkistetaan videot. Se kilpajuoksu. Ei kun kilpavittu luistelu. Siis se rataluistelu. Luistelu. Luistelu. Ratapyöräily. Onko se? En tiedä. Onko se ratapyöräily? Onko se googlaa vai? On pakko sanoa tietää. Olympialain ratapyöräily. Se on vittu pakko. Nyt vähän ollaan heikoilla kyllä. Ratapyöräily, miesten finaali kultaa. No voi vittu. No, eli jatkuu. Triathlon. Oh shit, man. Nyt vittu. No, olisi vaikka judo. Judo, kova. Sanoit sen nyrkkeily. Joo. No se meni sit siinä. Aika pitkää kesti. Nyt kesti pitkään. 5-2. En niinku... Vittu, kun olympialaji on oikeesti kaikki, se ihan saa mitä sä sanot. Niin, oikeesti. Sun vuoro aloittaa ja hyvä. Seuraava kategoria. Onko se 8? Oh. Hienot sukat. Vaatemerkit. Nike. Adidas. Pans. Vittu, vaikka Levis. Tommy Hilfiger. Marco Polo. Louis Vuitton. Gucci. Gant. Armani.
Okei, okay, on. Myös hyvin sukkia, mutta... No H&M, sekin tekee omia vaatteita. Hugo Boss. Black Squad. Vittu, Black Horse. Frank Dandy. Ei saa. Superdry. Element. Fruit of the Loop. Onks se? On. On. Converse. Joo. Vittu, mä en muista sitä. En mä. Äijä häviö. 5-3 mulle. Puma. Mulla olisi tullut seuraavana Puma ja sitten sen jälkeen olisi tullut toi Trasher. Sitten on Euroopan maat. Älä vittu jaksa. Suomi. Ruotsi. Norja. Viro. Ranska. Saksa. Tanska. Puola. Espanja. Latvia. Portugal. Liettua. Luxemburg. Unkari. Alankomaat. Bulgaria. Belgia. Turkki. Italia. Vittu, tää on oikeesti, tää ei reilu. Vittu. Espanja. No se meni, mä sanoin sen. Mut hei, aika pitkälle pääsi. Mitä? Mm? Mä ajattelin, että se tyssäis heti. Kyllä ne alkoi häviä. Siis vähenee. Vähenee. Ne ei loppumaan, mutta vähenee. Niin. Suomalaisia naisartisteja. No. Onko Etta. Kaija K. Katri Helena. Vittu. Halo Helsinki. Elli. Kikka. Virve Rosti. Arja Turunen. Vitu Sakira. Ei. Mikä se on se saatana? Se... Voisin saanut tästä pisteen. Vittu. Olisipa tää ollut äskeistä ennen. Siis hei. Vittu. Mikä se nyt on? Et häiritsee. Mä joudun kohtaamaan haasteen. Ai niin. Vuoden vanhat kanelit. 2 vuoden vanhat. 3. Ilmastaisin teitä kiinni. Jos jotain luvataan, se pitää. Jos se ei pidetä, niin sitten ei luvata edes mitään. Kanelia voi vahingossa hengittää tai siihen voi tukehtua. Ihmisen keuhkot eivät pysty hajottamaan kanelia sen sisältämän selluloosan vuoksi. Mikäli kanelia pääsee keuhkoihin, se pysyy siellä todella kauan. Mitä mä nyt teen? Voitko kuolla tähän? Lääkärit ovat huolissaan nuorison viljelyksessä, joka on levinnyt aggressiivisemmin. Sulla tulee kanelikeuhkot. Kiitos, katsoit videon. Muista tykätä ja kommentoida. Jos tulee tarpeeksi tykkäyksiä, niin mä syön tämän lusikallisen kanelin. Heippa!